Saisiko helvetin kiitos. Tää ei oo mikään herrankerho, mutta vodkaa löytyy. No pistä sitten semmonen lesbon rakastaja. Tuplanen kiitos. Jäillä. Ihan sama. Kiitos. Lesbon rakastaja. Saakeli! Jukki, anna yksi pisse. Iltaa. Ei sua! Mitäs herralle kuuluu? Ei kuulu sulle! No niin komea pukukin. Joo, onko sitä tullut murheita tänne hukuttaa? Ei yhtään mitään! Relan vähän. Hei, toi on ihana biisi. Kun silmäni mä auki saan ja sinä sinut siinä vierellä. Hei. Jos joku vie mun sun sydämelle. Sä itse aiheutit sen! Sä änkesit meille! Hei, mikä sun nimi on? Iiris. Vai haluatko sä olla sellainen anonyymisti? Mä en nyt oikeesti jaksais. Voi, onko musta jotain vikaa? Pidä sinä turpas kiinni! Mitä sä sanoit? Mä käskin sun häipyä. Kuulitko? Kuulitteko sitä? Kuulit! Mitä helvettiä? Toi jätkä tulee meidän kantikseen ja sanoo mulle, että mun pitää häipyä. Sun kanteen lähtee menee. Nyt heti. Pari se kutsuu! No annatteko te sen nyt mennä noin vaan? Eiköhän katsota. Mene vaan hermot, mikä ei mene kalan perille.